Eli jätkät, nyt mä teen sellaisen haasteen. Eli yksi tappo, niin mä saan hengittää. Okei, jätkät, mä en oikees keksi enää videoideoita. Auttakaa mua, laittakaa kommentteihin tätä videoideoita. Jos te haluatte supporttaa mun kanavaa, niin käyttäkää koodia Realmakakko Fortnite ja Item Shopissa. Koitetaan saada 1000 likeä tälle videolle. Mitä? Tää on Stream Sniper! Tää tappaa mut. Oh my god! Mä oon niin hyvä. Oottakaa jätkiltä, mä katon karkea striimiä. Tois taisi olla karkea FPS, kenet mä tapoin. Oh my god, toi oli karkea, kenet mä tapoin. Ihan oikeesti! Holy shit, tää on hyvä pelaaja. Oh my god, tää tee koko serveri tänne sveatyyn. Ei, tähän tuu defaulttiin munkaan. Me pois default, mun aseet. Tuhasta default. Aa. Oh my god, näitä defaultteja on enemmän. Miten ne? Miten toi on 2 HP? Mun pitäis olla kuollu. Tää on tryhein tyyppi koko pelissä, mä lupaan. Tää on niin tryhi. Tää on niin tryhi! Mä oikeesti tapoin tryheimän tyyppi! Holy shit, tää on tryhi! Ja mikä... Miten? Isätä? Miten? Mä toivon, että lentokone lentää ton päälle. Oh my god, mitä täällä tapahtuu? Jos tää on default. Oh, tää on tryhi. Mä en jaksa! What? Controller player! What the? Anosin vaan. Boom! Headshot! Siitä annettiin defaultille. Oh my god! Mistä tää? Oh my god, toi on niin tyhmä. Kattokaa, miten mä tapan tän. Miten toi näkee? Fast as fuck, boy. Oh, mä tulin seinän läpi, mulla on häkit. My god. Oh my god, mua perin parasaimi. Heippa! Oh, mä oon niin hyvä. What? Miten mä mahun tästä bussiovesta menemään? Mä mahun menemään näistä bussiovesta. Okei, tää takomies onkin joku 300 kiloa, jos ei mahu tosta menemään. Oh, mun kaikki kudit osu tohon aitaan! Tää on defaultti! Mä vihaan defaultti! Miten tää tappo, mutta on niin paikka pelaamaan? Teis osaa kävellä suoraan, tää on niin huono. Oh my god, tää on niin hidas rikko tota puutta. Annoying me. Mikä kaikki reporttaa tää, mä toivon, että tää saa bännit. Mä vihaan defaultteja. Dig dag paddy whack, give a dog a bone. I was taking out your back, hit you motherfucking dome. When I look into your eyes, I know you're not a mortal ass. Mm-hmm, with the two of them, you with the four. She got that mess on her back. I feel the